Illat pimenevät ja on aika käpertyä peiton alle kuulemaan kauhutarinoita katsojilta. Meillä on tämän jakson lopussa kiva uutinen, joten olkaahan kuulolla. Mutta nyt, ottakaa mukavat asennot ja mennään katsomaan karmivia kokemuksia. Oli lokakuun loppupuoli 2018. Olin avokkini kanssa Itä-Suomen reissulla ja olimme varanneet huoneen 1 yöksi Valamon munkkiluostarin hotelliin. Heinävedellä sijaitseva luostari sijaitsee luonnonkauniissa maisemissa ja on oiva paikka, jos haluaa välillä vähän rauhallisempaa majoituspaikkaa. Vähän matkan päässä luostarista löytyy luostarin hautausmaa, joka on suosittu turistikohde. Onhan siellä myös runoilija Pentti Saarikosken viimeinen leposija. Lokakuun illan pimeätessä päätimme lähteä käymään kävellen hautausmaalla. Oli jo aika pimeää, kun saavuimme hautausmaan portille. Taivas oli tumman sininen ja tunnelma oli rauhallinen ja samaan aikaan vähän pelottava. Päästömme portista sisään, kännykkäni taskulampu meni itsekseen päälle ja sekoili muutenkin omituisesti. En antanut sen haitata, vaikka tovin ihmeteltiinkin. Kierreltiin rauhassa ympäriinsä ja nautittiin hiljaisuudesta. Ihasteltiin puuleikkauksin koristeltuja hautamuistomerkkejä. Täällä lepää monet munkit ja luostarin johtajat. Pikkuhiljaa tuli ahdistava ja painostava olo. Toki se johtui paikasta, mutta olo oli sellainen, että täältä täytyy nyt lähteä. Ei ollut kyse mistään panikista, mutta oli jotenkin raskas olo. Otettiin muutamia valokuvia ja lähdettiin pois synkäksi ja aavemaiseksi muuttuneelta hautausmaalta. Luostarille ei ollut pitkä kävelymatka. Käveltiin maantien reunassa ja tuli sellainen olo, että meitä seurataan. Tuli pakonomainen tarve koko ajan kurkkia olan yli, että tuleeko sieltä joku. Mielikuvitus taisi saada siivet, kun kuvittelin jonkin munkin haamun tulevan, osittain leijuvan meidän perässä. Saavuttiin hotellille ja mentiin piakkoin nukkumaan, oli jo aika myöhä. Huone oli tosi vaatimaton, kuten luostarielämään kuuluu. 2 isoa sänkyä oli erillään, eikä niitä viitsitty ruveta yhdistämään. Huoneessa oli myös iso puinen tuoli. Alettiin nukkumaan ja levoton olo ei loppunut. Kieriskelin sängyssä ja huomasin tuijottavani tuolia peiton alta. En muista nukahdinko ensin, mutta seuraavan kerran katsoessani tuolia näin siinä istuvan jonkun hahmon. Tuli jäätävät kylmän väreet ja makasin vain liikkumatta peiton alla. En uskaltanut enää vilkuilla peiton raosta. Yritin nukkua ja unohtaa näyn. Lopulta väsymys vei voiton ja onnistuin torkahtamaan ainakin sen verran, että vaivuin painajaismaisiin uniin. Aamulla heräsin ja onnekseni huomasin tuolin olevan tyhjä. Kerroin avovaimolleni yöstä ja onneksi hän oli saanut nukkua rauhassa. Olin kylmissäni ja väsynyt, kun jatkettiin matkaa seuraavaan kohteeseen. Lähtikö joku oikeasti seuraamaan meitä hautausmaalta? Sitä pohdin vielä tänäkin päivänä. Perheeni pihassa oli ulkosauna, jonka takana oli ränsistynyt vanha autiotalo. Yhtenä päivänä kuljin saunan takana hakemassa puusta omenoita ja silloin huomasin talossa yhden poikkeavuuden. Talon ovi oli auki, vaikka se oli ollut kiinni monta kuukautta. Yritin ajatella, että jos tuuli olisi avannut sen, mutta minua vaivasi koko asia. Käskin isäni mennä katsomaan, oliko siellä joku koditon. Isäni meni talon sisälle tarkistamaan, oliko siellä kaikki kunnossa. Odotin omenapuun luona ja isä tuli ulos lapio kädessään. Hän käveli luokseni ja sanoi asian, mikä saa vieläkin niskakarvani pystyyn. Se ei ollut mikä tahansa lapio, vaan meidän oma lapio. Kerran, kun olin yksin kotona, kuulin yöllä voihkintaa isäni makuuhuoneesta. Joka sitä ääntä piti, ei voinut olla ainakaan isäni, koska olisin kyllä kuullut, kun hän tulee kotiin baarista. Uteliaisuus voitti ja vei minut mukanaan katsomaan äänen aiheuttajaa. Avasin makuuhuoneen oven ja näin kun sängyllä makasi kaunis nainen hyväilemässä itseään. Nainen oli aivan vitivalkoinen, päällään valkoinen mekko. Tätä kesti noin 5 sekuntia, kunnes näin naisen katoavan pikkuhiljaa sängyltä. Hämmentyneenä lähdin takaisin nukkumaan.
Sen yön jälkeen en ole enää nähnyt tätä naista, mutta siskoni sen sijaan on nähnyt hänestä vilauksia. Luulen, että hän on iso mummoni, joka menehtyi kaatuessaan portaissa 50-luvulla, mutta en ole varma. Tähän on aika lopettaa tämänkertainen podcastin jakso. Sähköpostiin tai Instagram-käyttäjän saa edelleen lähettää omia tai tuttujen pelottavia kokemuksia. Mutta nyt tulee alussa lupaamani uutinen. Meillä on ilo ilmoittaa, että lokakuun lopussa torstaina 31.10. kello 17.00 tulee Halloween-spesiaali. Sitä ei kannata missata. Hyvää Halloweenin aikaa ja muistakaa, että tähän aikaan vuodesta henkimaailma on aktiivisimmillaan.